Hei, rakas Lilla Raisa, Boppan täti täällä. Koska lakimieheni ovat hakeneet tämän videonauhoitteen holvistamme, voi se tarkoittaa vain kahta asiaa. Joko sitä, että sukutilamme on taas joutunut punakaartin käsiin, tai sitä, että sinun, rakas sukulaistyttöni Raisa, on tänään aika astua avioon. Raisa, muistan sinut pellavapäisenä tyttönä kirmaamassa pitkin sukutilamme maita. Kädessäsi vehnänolki, johon olit pujottanut tuoreet metsämansikat. Olit kuin nuori prinsessa, letteinesi, kevät leningissäsi. Mietimme jo silloin juhannustaikoja tehdessämme tulevaa sulhoasi. Lieneekö tänä juhlapäivänä vieressäsi seisova nuori herra, juuri se ylioppilas, se kadetti, kanttoriharjoittelija tai pehtoorin alku, josta me silloin, Raisa, kanssasi yhdessä haaveilimme? Oli miten oli. Nyt kun olet vihdoin löytänyt miehen huolehtimaan omaisuudestasi, voin huolettomin mielin siirtää Löfbergin sukuaarteen haltuusi. Täten jätän miehesi haltuun seuraavat osakkeeni ja obligaationi. Rakennusyhtiö Hakan osakkeita 100 000 markalla. 1500 neliötä ensiluokkaista varastotilaa Valtion rautateiden makasiinirakennuksesta Helsingin ydinkeskustassa. Maillamme sijaitsevat 19 NMT-tukiasemaa kuuluvat myöskin tähän perintöön. Saat myös lomamökkimme Olkiluodon kauniista rantamaisemasta, 9 VIP-lippua Moskovan olympialaisiin. Perintöön kuuluu Kauhajoella sijaitseva salihousutehtamme ja myöskin tämä Puumerihaassa sijaitseva kaupunkiosakkeeni. Lisäksi voit tällä pankkikirjallani lunastaa mittavan käteisvarantoni elannon säästökassasta. Piilotan tämän kirjan nyt ahneilta sukulaisiltamme Porvoon kirkon kattorakenteisiin, josta voit sen hääpäiväsi jälkeen käydä noutamassa. Hulda, kaffe Hulda. Ja. Muistathan sinä, Raisa, vielä meidän Huldan? Teitä tyttö ei meinannut saada sieltä tallin ylisiltä eikä saunasta millään pois. Te olitte nuorena kuin siskot, aina pussaamassa ja halaamassa Huldan kanssa. Tack Hulda. Hulda voi nyt mennä. Haluan vielä tähän loppuun lausua sinulle, Raisa, sukurunomme, jonka oma äitini lausui minulle minun hääpäivänäni. Kevätillassa, kauniissa, äänet kaikuu taas. Ei huolia, ei murheita, ei kiire mihinkään. Sitten pari tytsyy siihen ilmestyy ja sekoittaa tommyn pään. Hei lahinaa, kundi, sun lautaa, mä silmiäni uskoen, kun se tyttö teki sen, täydellisen frontside ollien. Nyt jätän näillä sanoilla sinut ja nuoren sulhosi sinne koivujen katveeseen nauttimaan
tästä ihanasta juhlaillasta ja tulevasta hääyöstänne. Farewell, au revoir ja adieu. Muista Raisa aina Bobban tätiesi. Raisa, muistan sinut ja obligaatiot. Rakennusyhtiö Hakan osakkeita 100 000 markalla. Ei vittu. No niin, saatana paskaa näyttelinnätä. Noniin. Noniin. Täten. Vittu, nyt on pakko vähän rauhoittua. Pieni kato. Tack Hulda. Hulda voi nyt mennä. Melkein. Okei, kuinka on? Mä en halua, että siitä tulee sellainen fiilis, että se Bobban on kuollut. Niin, aivan. Se voisi olla vähän kovempikin, mutta kun toi yllätti äsken. Niin